Oktooru ja kumppe. Oktooru piäi saatsu saattu ja tajai. Tuon ikkakka tuolmasti paikiltään saatsu. Tastus on sarkkui kirttu ja tajai. Tuon kak pissu kirttu sisko päälte. Tuon saht kuitenkin kirttu, mutta ih vaatse rastilti saatsu. Tastu piäi häistälki ja saatsu jafkai. Kumpele kirttu sisko päälte. Täli silloin tjaska arve tälki tihte, mutta sun tjutsui kohti taas liikaa kähtä. Tata nii tietää nähte, leo särkki san taas, kata saattos isä oinon.